Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. Warmly welcome into our meditation today. We are preparing in our minds the reappearance of the Christ. Valmistamme tässä mietiskelyssä Kristuksen jälleen tulemista. I think that is the one of the, maybe we can say it is the most important thing for all of us when we contemplate and think about what it really means for humanity when the Christ would come. Ehkä voimme sanoa, että se on kaikista tärkein asia, kun ajattelemme sitä, mikä merkitys ihmiskunnalle on hänen tulollaan. We have been reading from the Reappearance of the Christ from chapter 2, the world today, and we will continue from that. Olemme lukeneet Kristuksen jälleen tulemisesta toisesta luvusta maailma tänä päivänä. And it is coming now from the page 25. At the particular stage of spiritual development which Christ had then attained and which had made him
the head of the spiritual hierarchy. Tuona erityisenä henkisen kehityksen asteella, jonka Kristus oli saavuttanut ja joka oli tehnyt hänestä henkisen hierarkian johtajan. The one who engineered the emergence of the kingdom of God and established him as the master of all masters and the teacher of angels and of men. Päämiehen taika johtajan, joka pani toimeen Jumalan valtakunnan ilmentymisen ja joka julistaisi itsensä mestarien mestariksi ja enkelien ja ihmisten opettajaksi. His consciousness was absolutely at one with the divine plan. Hänen tietoisuutensa oli ehdottomasti yhtä jumalallisen suunnitelman kanssa. This is referring to the moment when the Christ was saying, "Thy will, not mine, be done." Ja tämä liittyy siihen kohtaan, missä Kristus sanoi, tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Its application on earth and its goal of establishing the kingdom of God and the appearance of the fifth kingdom in nature was simply for him the fulfilling of the law. Sen soveltaminen maan päällä ja sen päämääränä olevan Jumalan valtakunnan perustaminen ja 5. luonnonkunnan ilmestyminen olivat hänelle yksinkertaisesti vain lain täyttämistä. And to that fulfillment his entire life was and had been geared. Ja tähän täyttämiseen ja koko hänen elämänsä oli ja on ollut kytkettynä. The plan, its goal, its techniques and its laws, its energy, that of love, and the close and growing relation between the spiritual hierarchy and humanity were known to him and fully understood. Hän tiesi ja täysin käsitti suunnitelman, sen päämäärän, sen tekniikat ja lait, sen energian, rakkauden energian ja henkisen hierarkian ja ihmiskunnan läheisen ja syvenevän suhteen. At the highest point of this consummated knowledge, and at the moment of his complete surrender to the necessary sacrifice of his life to the fulfilling of this plan, suddenly a great expansion of consciousness took place. Tämän täydellistyneen tiedon korkeimmalla kohdalla ja hetkenä, jolloin hän täydellisesti antautui hänen elämänsä välttämättömään uhraamiseen suunnitelman täyttämiseksi, tapahtui äkkiä suuri tajunnan laajentuminen. The significance, the intention, the purpose of it all, and the comprehensive divine idea, as it existed in the mind of the Father, dawned upon his soul. Not on his mind, for the revelation was far greater than that. Sen kaiken merkitys, tavoite ja tarkoitus ja laaja jumalallinen idea sellaisena kuin se oli Isän mielessä valkenivat hänen sielulleen, eivät hänen mielelleen, sillä paljastus oli paljon suurempi kuin se. He saw still further into the meaning of divinity than had ever before seemed possible. Hän käsitti vielä syvemmin jumalallisen merkityksen kuin koskaan aikaisemmin oli näyttänyt mahdolliselta. The world of meaning and the world of phenomena faded out, and esoterically speaking, he lost his all. Merkityksen maailma ja ilmiöiden maailma häipyivät pois, ja esoteerisesti puhuen hän menetti kaiken, mitä hänellä oli. For the time being, neither the energy of the creative mind nor the energy of love were left to him. Tuona hetkenä hänellä ei enää ollut luovan mielen voimaa eikä rakkauden voimaa. He was bereft of all that had made life bearable and full of meaning. Häneltä riistettiin kaikki se, mikä oli tehnyt hänen elämänsä siedettäväksi ja merkitykselliseksi. A new type of energy became available, the energy of life itself, imbued with purpose and actuated by intention. Hän sai käytettäväkseen uuden tyyppisen energian, elämän itsensä energian, joka oli päämäärän kyllästämä
ja tarkoituksen liikkeelle panema. But it was new and unknown and hitherto unrealized, mutta se oli uusi ja tuntematon, ja tähän saakka sitä ei ollut käsitetty. Let us make a point in our realization what happened also to Christ, what means when the initiation is gone through and something new takes place. We have to be very sensitive and very alert to recognize that, and the vision which comes along this, that we are able to implement that in our brain consciousness, that we are from that point on going towards it. Tehkäämme huomio omassa itsessämme, mikä tapahtuu vihkimyshetkellä. Uusi energia laskeutuu. Täydellisesti uusi suunta alkaa, ja meidän täytyy olla herkkiä huomioimaan se ja aloittamaan täydellisesti uudenlainen elämä. For the first time, the realization of the will, which has hitherto expressed itself in his life through love, and the creative work of inaugurating the new dispensation became clear to him. Ensimmäistä kertaa hän käsitti tahdon, joka oli siihen asti ilmaissut itseään hänen elämässään rakkauden kautta, ja luovan työn, jonka tarkoituksena oli aloittaa uusi maailmanjärjestys, sen väliset suhteet. At this point he passed through the Gethsemane of renunciation. Tässä vaiheessa hän koki luopumuksen ja Getsemanen luopumuksen. We know that this moment has been, when we think about Gethsemane experience and this Gethsemane renunciation, it has happened in two levels. Also in the mind of Jesus, that he was able to fulfill his part, and then in the mind of in his soul, as DK expresses it, in the soul of the Christ. What kind of soul we are talking then, but a very deep part in him is realizing what he has to do in relationship to humanity. Tämä suuri tapahtuma tapahtui kahdella tasolla, Jeesuksen elämässä ja hänen kieltäymyksessään, ja sitten Kristuksen kieltäymyksessä, mikä tarkoitti hänen sielussaan, mitä sielua nyt tässä viitataan, tuo molemminpuolinen onnistuminen. It has been said that it was the greatest success of hierarchy so far on this earth. Sanotaan, että se oli suurin saavutus hierarkialle, kun puhutaan tästä planeetasta. So let us remember these and contemplate them in that light, that we too should be now successful in our lives. Koittakaamme miettiä tätä siltä pohjalta, että meidän myös tulisi olla hyvin menestyksekkäitä tässä elämässä. As we were talking yesterday, it was not only the success of the Christ and the Master Jesus, but it was also the success of John the Baptist. Puhuin eilen, että ei ollut pelkästään Kristuksen ja Jeesuksen menestyminen, mutta oli onnistuminen myös Johannes Kastajan taholta. And we are the group John the Baptist. So this is a serious question for us. How much we are fulfilling that dharma? Se on iso asia meille kaikille. Kuinka paljon me täytämme tuota dharmaa as the forerunner, edelläkävijänä. How much we individually and as a group are succeeding. Kuinka me yksittäisesti ja ryhmänä nyt onnistumme. We still have some time
And these last years, they are the most serious and most demanding years for us to become more and more aware of our own place in that plan. Nämä viimeiset vuodet ovat koko ajan meille vaativampia meidän huomata oma osuutemme tässä suunnitelmassa. So we will go further and we start our meditation. So briefly breathe white light in. Aloitamme tuon mietiskelymme ja lyhykäisesti hengitä valkoista valoa. At the same time we have this sacred pentagram approach to full moon. Ja samanaikaisesti meillä on tuo pyhän pentagrammin lähestyminen täyttökuuta kohti. We align with the group. Those who are Blue Rose members, we align with our group as well. And all who are present, we align with this group what is present. And in the end of the meditation we will do the rest of this sacred pentagram approach. Ja tämän mietiskelyn lopussa teemme vielä tuon pyhän pentagrammiosuuden, sen loppuosan. And now we can all align with our triangles. Virittäydymme kaikki kolmioihimme. And also Blue Rose members, you align with your own triangle. Sinisen ruusun jäsenet virittäytyvät myös omaan kolmionsa. Let us visualize the flow of love and goodwill passing between the members of our triangles. Ja näemme hyvän tahdon ja rakkauden virtaavan ryhmämme jäsenten välillä. And also through the members of this group ja myöskin tämän ryhmän jäsenten välillä. So let us now reflect some of the questions what Master DK has been putting forward. Nyt keskittäydymme kysymyksiin, joita Mestari DK on esittänyt. A little bit adapted, vähän muunneltuna. So as the member of the new group observer, what is your fixed and specific intention when you think your dedication to the reappearance? Mikä on sinun pysyvä ja erityinen asia, kun mietit olevasi maailmanpalvelijoiden ryhmän jäsen ja Kristuksen jälleen tulemista? How much does his coming occupy your mind during the day? Kuinka paljon tuo kysymys valtaa mielessäsi tilaa päivittäin?
how much it is occupying your understanding that you are his server, kuinka paljon se täyttää mielesi ymmärrystä, että sinä olet hänen palvelijansa. We are all his servers. Me kaikki olemme hänen palvelijoitaan. In that light, how it is your personality purpose? Is it in line with the hierarchical intention? Kuinka on sinun henkilökohtainen päämääräsi? Onko se virittäytyneenä hierarkiseen pyrkimykseen? How do you see it? When you question yourself, kuinka näet, kun kysyt itseltäsi, have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of the success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? So now reflecting the mantra which is put forward by the Tibetan. Mietiskellen edellistä ja tätä mantraa, jonka mestari Deko on antanut. Let us say it with deep thought and understanding. Sanokaamme syvällä ymmärryksellä ja syvällä ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will drive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Now visualize the world situation. Visualisoin nyt maailman tilanne. See the masses of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmisten hohtavan himmeää valoa. And here and there points of bright light, where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän,
työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme suuresta invokaatiosta ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Would you stand his coming? Kestäisitkö sinä hänen tuloaan? Would you dare to look into the eyes of his? Uskaltaisitko sinä katsoa häntä silmiin? We have these inner realities which are so true. Nämä sisäiset todellisuudet ovat niin tosiasioita, niin todellisia. We have to remember them. Meidän täytyy muistaa niitä. How do we end our life? Kuinka me lopetamme elämämme?
Do we regret, or are we satisfied what we tried? Kadummeko me vai olemmeko tyytyväisiä mitä yritimme? These are the big questions for all of us during these coming 7 years. Nämä ovat niitä suuria asioita meidän mietiskellä tulevan 7 vuoden aikana. Let us say now the second stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt seuraava stanza suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And so let us say the third stanza, ja näin lausukaamme 3. stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we will go to the part where we are needing to contemplate our coming week
and how do we participate in preparing the way for him. Nyt mietiskelemme sitä osaa tulevaa viikkoa, kuinka osallistumme Kristuksen tulemisen valmistamiseen. So consider practically what you can do during the coming week to further the preparations of the coming of the Christ. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä pystyisit tekemään tulevan viikon aikana edistääksesi Kristuksen tulon valmistamista. And we meditate around 2 minutes ja mietiskelemme noin parin minuutin ajan. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in His name during this coming week. Ja omistautukaamme hänen nimelleen tulevan viikon aikana. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. We welcome His presence in our midst. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi keskuuteemme.
And now let us sound the Om 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om kolmasti, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We will continue with the plurals, this sacred pentagram approach. If any one of you want to be with us, we mainly say the great invocation and have some visualization. So all of those plurals members, let us continue aligning now with the pattern in the heavens, the sacred dance by Lakshmi, planet Venus, dancing this 5-petaled rose, the sacred pentagram. Virittäydymme tuon Lakshmin, Venuksen tanssiin, pyhän tanssiin taivaissa, joka muodostaa 5 terälehtisen ruusun taikka 5-sakaraisen pentagrammin. So already tomorrow is the full moon. Huomenna on jo täysikuu. Be very, very aware of the work of the hierarchy. Ole erittäin tietoinen hierarkian työstä. This is one of the special full moons because it's going to be in the future the most important for humanity. Tämä on erittäin tärkeä täysikuu, sillä se tulee olemaan ihmiskunnassa kaikista tärkein tulevaisuudessa. We have very close relationship with star of initiation, star Sirius. Meillä on erittäin suora ja tärkeä yhteys Sirius-tähteen, vihkimyksen tähteen. Visualize the golden pathway before your eyes. Näe nyt silmiesi edessä kultainen polku, which is ending to that beautiful indigo, deep blue indigo disk. Ja sen päässä on tuo suuri, ihastuttavan indigon sininen kiekko, valokiekko. And be aware that Master DK is helping everyone who wants to really work with the hierarchy during the full moon. Ja Mestari DK auttaa jokaista, joka työskentelee vakaasti täyden kuun aikana. We started our chain of more aware and conscious approach
from the Aries full moon. Me aloitimme tuon ketjun vielä vakavampana ja herällä olevampana näiden täydenkuiden ketjuun oinaan täydestä kuusta. So we keep that steady in our minds. We understand the purpose of the Aries, the impulse what was sent forth, the divine intention, ja oinaissa, jossa lähetimme tuon jumalallisen aikomuksen. We have to be really conscious now, moving through the space. Meidän tulee olla tietoisia, kun menemme tuon avaruustilan läpi. When we move into our sacred year, through the sacred year, kun me menemme pyhän vuoden läpi tietoisuudessamme. You can see yourself standing in the center. Voit nähdä itsesi seisomassa keskuksessa. And looking the 12 beats of heartbeats of the great deity. Voit katsoa 12 suurta sydämen lyöntiä, tuon olennon sydämen lyöntiä. Reflecting the different qualities of the deity, ilmentäen olennon erilaisia laatuja. 12 qualities of the heart, 12 sydämen erilaista laatua. Standing in the center, aligned with the Blue Rose group. Sound your sacred name once. Virittäytyen nyt sinisen ruusun ryhmään. Lausu omaa pyhän nimesi kerran. And we build that quality consciously into the chalice that we are building. Tietoisesti rakennamme tuota laatua tuohon maljaan, jota rakennamme. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center, which the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth.
Thank you, dearest friends. Kiitos jälleen kerran. We will continue our program now 9:30 Finnish time, 6:30 a.m. GMT. So we welcome all of you to participate to our Mystery Week program. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi. 9:30 jatkamme ja meillä ohjelma sitten jatkuu todellakin tuolla netissä. Namaste for a while. Ja nyt namaste pieneksi aikaa.